vittu mitä siinä käy, kun akkarainen palkaa. Kyllä se pyörä vituis menee. Oi joi. Mitäs me nyt? Nyt syödään. Nyt jaksetaan. Okei, pysätään syömään. Niistä enää, minivälit. Oli se tää. Tätä on valmiita aika paljon. Esimerkiksi. Sitten tarvii kyllä. Vai olisiko tää väli? Pyöväli. Tää olisi vähän seifimpi ehkä. Nyt levii ihan vitu. Ehkä kaikki seifeen olisi niinku kuitenkin tää kohta. Tästä tuulee niin paljon. Ei nyt taas ihan vittu se sama. Kyllä sen palamaan ehkä saadaan. Jos kamera vittua tulee sitä palamaan. Tämä. Tehdään me oikein kokkova. Pahasti näyttää sen. Näyttää se on. Ei muuten syttynyt hirveän nopeasti ja palannut hirveän nopeasti noita ovat. Juu ei. Ei ollut lainkaan kuivi. Näin. Heiti tällä ei synny tuli, kun pistin se tällä ja sama tie saatana. Ilmiin jäkeessä. Miltä nyt tuntuu? Vähän vituttaa. Tervasti. Miksi? Kesä mitä? Terra. Mä oon kyllä vittuunkaan kiinnosti. Kyllä me tuolla pyöräillä. Nyt huomaa, jos ellei muuten, sit mennään pelkään Vanteen loppumatka. Se on elämää vaan. Turha sitä ne ruvet stressaamaan. Mä tulin siihen tulokseen. Vähän se on raskaampi polkea, mutta se on elämää se. Niin kuin mun pyöräkin. Mä oon kyllä hazardin näköinen nakki. Hyvä se on. Tuo paketissakin on tän värinä. No mun katon nyt noit kuvia. Ei nää nyt ihan normaalin näköisiä nakkeja muutenkaan ollu. Mä haluun nähdä niitä kuvia. Katon nyt. Joo, ne on kevyt nakkeja. Niin, niin. Pistät lättyskin ja pistät tohon tikupää yhdellä. Että ollaan sit yhdessä. Tuhla, hei, että mennään tuhoa mun tohvelin. Mä pistän nakin kiinni. Mä pistän tuohon pohja päälle. Mä pistän nakin mun tohveliin. Vai? No siksi aika yhdellä niin saatana kuuma. Kato, pistäis nakki tuohon päähän. Jos tulee ripuli, niin istutaan yhdessä paskaan. Se ei ole yksi istua. Ripuli nakit. Ai ai. No. Okei Ilmari, kerroksä meidän matkasuunnitelman nyt sitten, mitä nyt tapahtuu seuraavaksi? Syödään nää vihreät nakit tästä pois. Sen jälkeen. Jau, on mutta suhteettoman lämmin tuo kallio. Joo. Niin, niin toi sen jälkeen. No ei tässä paljon vaihtoehtoja joo, kun lähdettiin taas tälleen. Meidän suu fiksuimpin, niin siinä saatana riapuin liikkeelle. Ilman mitään paikkoa, ilman mitään semmoista niinku järkeä tai mitään muutakaan vastaavaa. Tämmöistä vaan poljetaan tästä tylysti. Se loppu, mitä siinä on varmaan sulla 10 kiloa. Ja pohjan ei laita lentää. Hän lähti muuten mennä sitten Vanteen tai Koppureissa. Hän ei saa jostain uut rankista syyppästä. Eikä mulla ole tähänkään. Ei, mä voin kertoa siihen sitten. Jau! Mä tekis mieli mennä niin paljon lähemmäs sitä nuotioita kameran kanssa. Palaa sormet. Ei varmaan kannata. Ei mulla mitään muuta sanottavaa. Matkahan tästä jatkuu. Syödään nuo ripulinakit poskeja ja katsotaan tuleeko niistä kaamea vatsatauti. Se olisi kivaa. Että näistä. Älä nyt hehkuttaa. Kiva, että näistä tulisi kunnon ripuli. Ainoa tähän, mitä tänään on äkkileivärissä. Joo. Mielenkiintoisen maku. Myös. No, mutta tässä kun ollaan syöty näin, niin jatketaan taas sykläämistä. Kyllä, lähdetään nyt sotkemaan iloisesti taas eteenpäin. Täydellä eturenkaan. Hyvä se näyttää pyörivä. Kyllä se saatana pyörii, ei se nyt siitä ole kiinni, jos joku pukki mitoin suun päähän saa. Se ei mitään raskaa. Ai ei. No, no mut hei, se ainakin vie pyörii. Putiikin putiikki. Miltä tää näyttää sun mielestä? Ihan perseestä. Oi vattu. Mä en sano enempää kyllä. Tää tota... Ne on hätää niin jäljää. Tää lauttasatama näyttää vähän eri näköiseltä kuin siellä Kustavissa. Kustavissa meillä oli siellä kauppaa ja ravintolaa ja kaikkea.
ja pulloja esimerkiksi. Niinpä. No voihan täällä kysyä hyvältä sekä pulloja. Onhan täällä jengi nyt tästä syöpynyt. No se on kyllä totta kanssa. Ei auta muuta kattoa mut nyt. Nyt käydään me eka siikaa, mitä noi meinaa, että mihin tästä menee ja mitä maksaisi joku jotain vai mitä täällä oikein tapahtuu. Hyvin sanottu. Ennen kuin loppuu kärkyä, niin ihan totaalisesti. Nyt jää reppu tähän. Mikä on suunnitelma? Hypätään tähän laivaan ja laivaan. Mutta täällä on kuitenkin. Sivun lingeja. Eli tää on joku mesta, missä voi vähän ehkä ottaa vähän lepoa. Noin poskireissu ikinä. Tai ketään on oikeastaan mitään ole tapahtunut. No on tässä nyt tapahtunut. Pitää pyörää. Kaveri alkaa simmaamaan pikkuhiljaa. Mennään, mennään ja siirrytään pyörät tuonne hollille. Mennään vaan. Päästään kyytiin kyllä. Kohti lauttaa ja sen yli. Mitä on ollut tää päivä? Mennään ylöspäin. Lämpimä. Huhhuh. Näyttää kuin hyvä mesta. Kyllä juu. Mitäs tää Ilmari maksoi tää matka tällä lautalla? Sen verran kun mulla ei rahaa mukanakin. Alkoi alu. Ollaan. Ollaanko pysytty budjetissa? Ollaan. Ja ollaan itse asiassa plussa puolella tällä hetkellä. Pääu kakseen. Affenamaal nyt. No niin. Mut ollaan jossain taas pelkäs saatana ylämäes. Mikä tää oli? Borde. Borde. Taas pyöräillään, vaikka mä ajattelin, että me jätäis lepimään tuon. Tää on ihmisiä varten tää pyörämatkustaminen. Tai ei se mitään. No mitä sä hiippasit? Mitä eikö? Siellä leirintää on 7. Jepula. Tiedätkö sä, mikä matka meillä oli? Maarianhaminaan. Yhteis niinku. Aika paljon. Ei varmaan mikään semmonen 60 riitä. Ei riitä. No. Mä oon ehkä lähempää semmonen 160. Ne ei nyhä niin paljon. Kato. Siinä me flätti. Olisiko tossa me flätti? Tai olisiko? Tossa se nyt on. Onko se nyt tosi? No olen. Toi on niin perso. Toi. Otetaan seuraava. Se et tuu seuraava. Tulee. Kyllä mä sanon, että kyllä tostakin sit vituttaa. Otas tää sarvii sit. Joo. Tää on suoraan 7 km. Ei tunnu missä. Päästi tänään jo vauhtiinkin. Kyllä juu. Kato, jos me mennään hiukkasen eteenpäin. Sit on tietysti noin Leafsmedel meiningit paljon lähemmän. Eli safkat. Kauppa. Saataan härteellä. Löydettiin teltalle paikka. Kauppa vieressä. Kaikki herkut. Tohon tulee teltta tänään. Ai ai. Katsotaan vähän myöhemmin. Hei hei. Ei oo tullut pyöräiltyä tänään. Ei. Eikä mennä yhtään missään kohtaa ruveta harmittamaankaan siinä. Kun poljettiin sitä yhtä saart. Tuntui meidän asioita, ettei vaan vittu lopu ikinä. Mut loppuksi kuitenkin. Kyllä se saattoi olla, että se loppui jossain kohtaa. Ja onneksi. Tuntuu oikeesti ihan siltä, että olis lähtenyt jostain Helsingistä polkeen johonkin mikä tuolla on, Kilpisjärvä. Mennäs on niinku liian hauskaa. Joo.
No, pakko myöntää, että nyt kyllä vähän väsytään. Mutta se on myös myönnettävä, että toinen päivä paskareissun nelosta alkaa nyt olemaan niinku... Vittu, kun tuoltakin puhaltaa niin vitusti tuolta. Ihan eri juttu, jos tulis vaan tuolta katosta. Katsotaan, koko yö on ollut ihan pitu kanalihan. Se olisi sit niinku kolmas päivä paskaa reissua. Ja tästä tulee varmaan siisti päivä, jos tää jatkaa. Jatkumista on tällaisen, kun tää on nyt ollut tän aamun. Eli kuten ehkä näette, että vettä on satanut ja vettähän sieltä sataa. Millaista tuo yö meni? Joo, ihan helvetin kylmä. Koko yö tärissyt vaan. Sortsit jalas oli pakko hakea. Onneksi hiukan ennen kuin alkoi nyt ropisee ja uusis, niin sai haettua pitkät housut jalas. Kyllä vieläkin on vaan niin helvetin kylmä. Oi vattu. Joo, tää oli melko viileä tää yö. Nytkin on vielä vähän helvetin kylmä. Ei se ole muuttunut yhtään paremmin. Koko ajan joka vaikka ihan kanallihan. Sitä jotenkin oli valmistautunut siihen, että aamulla herää. Siihen täällä on ihan älyttömän kuuma. Täällä teltassa, kun aurinko paistaa. Kun ei ole tullut katsottua nyt säätiedotuksia, niin menin nukkumaan vähän pienemmissä vaatteissa. Ei siis semmoisissa pienissä vaatteissa, etteikö ne mahtuisi päälle, vaan tyyli teepaidassa ja noissa ihan niissä silakkahousuissa. Niin tarvii vähän pukea päällä sitten tossa keskellä yöllä yötä. Ai. Mutta mikä siinä? Jättebraa, kuulkaa se Affenavalolla ja hieno päivä tulee. Jos sataa koko päivä, niin hieno päivä. Hei. Kannatti just teltta tuolta sateesta pois kuivumaan tänne roskakatokseen. Mennään hakemaan meidän pyörät. Se vituttaa ihan saatanasti ja ihan helvetin kylmä. Lyhyesti ja ytimekkäästi. Käyt just tossa taas pullorahoilla taas ruokaa. Eli taskaan ei mennyt ruokaa yhtään rahaa. Oikein. Kuka arvaa, missä meillä oli teltta? Pystytkö se veikkaa, missä me teltta oli? Ai. Ilmaria vähän vituttaa tai sää. Mutta se on vähän sellaista se matkustaminen joskus. Miltä nyt tuntuu? Vituttaa. Se on rehellisiä olla. Tap. Ei yhtään ole paljon. Ei mullakaan. Tää. Vittu kai oo pitkiä kalsareita. Tässä kanssa yksi vinkki teille, jotka ilman rahaa matkaatte. Jos teillä on teltta mukana, niin teltan saa hyvin kuivumaan tämmöisen katokseen. Esimerkiksi roskakatos on tosi hyvä. Siinä. Että voi ripustaa telttaansa sinne niin. Ja jos täällä ei ole telttaa, niin kannattaa tosiaan etsiä näitä roskakatoksia, koska pahvi pitää lämpöä todella kivasti. Eli jos sulla on pelkkä makuupussi mukana, niin sitten otat pahvia, laitat maahan, makuupussiin ja lämmin kuori. Toka päivän aamupala ei näytä ihan yhtä hehkeältä kuin ekan päivän. Mutta leivän päällä vähän shinkkaa, suklaakeksiä, ruisleipää, suklaata, mehua ja nuotio. Mä. Tää
mitä sä teet. Eläile, toisaalle on. Sama juttu. Pitäis olla enää kuin 5 kummin. Vähän puuduttavaa katos 5 kummin. Tässä ollaan oltu jo varmaan pari kolme. Auja. Saa se sen huijaa. Olla vähän entinen pian. Ai vai. Rahankeruukeino. Kun näissä roskamestoissa, eli tällaisissa häkkyröissä, mihin kerätään kaikki kierrätyskamaa, niin näissä on näitä pienmetallille tarkoitettuja astioita. Ja kuten täälläkin, niin siellä on paljon kaljatölkkejä ja siellä on paljon, tosi paljon niinku Pantitomia kaljatölkkejä, mutta sitten sieltä löytyy näitä pantin lisääkin tölkkejä, joita jengi sinne viskoo, en tiedä miksi. Ja hyvä niin. Telttakeppi. Raha tuloa ei voi estää. Se on koulussa. Telttakepillä saa suoristettua helposti tölkin kun tölkin. Ja rahan tulo ei voi todella estää. Tästäkin niin paljon voi. Mitä juhlia tarpeeksi on voi. Mutta safkarahat, näistä saa. Kuustintia pidettiin sadetta Vardeossa. Ja nyt se on jo ohi. Huhhuh, ei ollut paha. Sitä fillarit kuosii ja aletaan jatkaa matkaa. Mitä? Laitetaan pois tää viimein. Ai jäi muuta, tuntuu. Tuntuu perseessä, että on eilen pyöräilty. Hienoa tajaa, että samaa kautta liian.